Hei ystävät, olen Helena Kauppinen, Gospel Light Australiasta. Haluaisin jakaa kanssanne meidän henkisistä sotaaseista. Meidän sota-aseemme ensiksi. Herran on antanut meille monia sotaaseita, joita voimme käyttää pimeyden voimia vastaan. Ne auttavat meitä saamaan voiton yli pimeyden voimien. Sitten katselemme Jumalan sota-asua. Herran sota on kuvailtu yksityiskohtaisesti Efesaalaiskirjeen 6, 6. luku 10.18. Pukeutumalla Herran sota-asuun päivittäin olemme valmiit mihin tahansa hyökkäykseen, joka saattaa kohdata meitä päivän kuluessa. Paavali käytti roomalaisen sotilaan asua kuvaamaan uskovien hengellistä sotaa ja sota-asua. Katsokaamme nyt, mitä kukin osa tästä sota-asusta tarkoittaa. Totuuden vyö. Tämä totuuden vyö pitää kaikki sotaasun asun kuuluvat osat niiden oikeilla paikoilla. Totuuden vyö vaikuttaa myös sen, että harjoitamme totuutta joka päiväisessä elämässämme. Se tarkoittaa sitä, että olemme rehellisiä, vilpittömiä ja läpikuultavia kaikessa toiminnassamme, ajatuksissamme ja teoissamme. Sitten vanhuskauden harniska. Vanhuskauden harniska suojelee ihmisen sydämen. Sananlasko 423 sanoo yli kaiken varottavan varjelle sydämesi sillä sieltä elämä lähtee. Englantilainen käännös sanoo elämän lähteet virtaavat sieltä. Se mitä sydämissämme on johtaa elämämme kuukua, ennen pitkää joka hyvään tai pahaan. Tämä vanhuskauden harniska on myös uskon ja rakkauden harniska. Ensimmäinen Tesalonias 5.8. Se on Kristuksen Jeesuksen oma vanhurskaus. Toinen korintolaiskirja 5.21. Kenkinä alttuuden rauhan evankelimille. Sandalit, jotka roomalaiset sosilaat käyttivät, oli tehty kestävästä nahasta. Ne oli sidottu yhteen nahkaremmeillä, joihin oli pujotettu metallinpalaisia. Metallin Sandaalinen pohjat oli tehty paksusta nahasta, johon oli upetettu metallipiikkejä. Nämä metallipiikit auttoivat sotilasta pysymään pystyssä taistelussa ollessaan. Samalla tavalla Jumalan rauhaa pitää meidät paikallamme ollessamme taistelu, taistelutantereella. Seuraavaksi uskon kilpi. Uskon kilpi on suuri, neliskuumainen ovenkokoinen. Se peittää koko ihmisen. Tämä kilpi on tarpeeksi suuri suojelemaan kaikkea sitä, mitä Herra on antanut vastuullemme, myös perheemme. Hän on antanut meille tarpeeksi uskoa kantamalla kaikki elämämme tilanteet ja olosuhteet. Hebrealais 11.1 sanoo näin. Meidän on myös nostettava esille uskon kilpi tunnustuksemme kautta sitä, kuka Herra on, niin kuin Salmi 91 sanoo. Sen lisäksi uskon kilpi voi Uskon kilpeä voi käyttää pysäyttämään demoniset hyökkäykset. Esimerkiksi jos joku käyttäytyy aistillisesti meitä kohtaan, voimme nostaa eteen uskon kilven ja pahaa tarkoitava henkilö joutuu sen sekaannuksen valtaan. Sitten pelastuksen kypärä. Tämä kypärä suojelee mieltämme hengellinen sodan käynti tapahtuu mielen alueella. Aivan kuten usko suojelee sydämemme, ensimmäinen tessalonaiskirja 5.8, samalla tavalla toivo on myös pohja pohjapiirros uskollemme, hebrealais 11 ja 1. Sitten katsotaan hengen miekkaa. Tämä on meidän hyökkäysasemme. Jumalan sana on verrattavissa miekkaan, sillä hänen sanansa tunkeutuu syvälle luihin ja ytimiin. Kuten näemme Hebraalaiskirjeestä 4.12. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksi miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet ja ytimet ja on sydämien ajatuksen ja aivoituksen tuomitsija. Jeesus Kristus itse käytti Jumalan sanan miekkaa taistellessaan paholaista vastaan, kuten näemme Matteus 4.1-11. Sana muuttuu miekkaksi, kun se tulee ulos meidän suustamme, tai sanasta tulee miekkaa, kun se tulee ulos suustamme. Jumalan sana meidän suussamme on yhtä voimallinen kuin Jumalan sana hänen omassa suussaan. Pyhä henki antaa meille oikeat sanat joka tilanteeseen, yhtä terävät kuin terävin miekka, joka lävistää vihollisen. Tätä sota-asua Jeesus Kristus pitää yllään. Erään kerran Herra sanoi minulle, että minä olen pukemassa itseni hänellä, kun pukeutumassa häneen, pukeutumassa häneen tai panemassa hänet päälleni. Silloin, kun puen tämän sota-asun päälleni. Sitten kätkeytymisen sota-asu. Kun olemme vihollisen tai noituuden hyökkäyksen alaisina, meidän tulee julistaa, että meidän suojamme on kaikki valtiaan varjossa ja saamme huomata, että vihollinen pakenee. Salmi 91. Tämä on kaikki valtiaan Herran kätkeyty. Kätkeytymisen aseen käyttämistä. Hyvin voimallinen sananpaikka, jota voimme, käy, jota voimme löytää Salmista 91 ja 1-2. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtian varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun linnani, hän on minun jumalani, johon minä turvaan. Herra on antanut meille hyökkäysaseita, joita käytämme taistelussamme vihollista vastaan. Sitten nimen miekka. Herra Jeesus antoi meille hänen nimensä ja hänen autoriteettinsä käytettäväksi vihollisen voimia vastaan. Hän sanoi näin Markus 16.17. Minun nimessäni he tulevat ajamaan ulos riivaajia. Jeesuksen Kristuksen nimi kantaa itsessään voittoa, voittoa yli kaiken pimeyden valtojen alueitten. Hän sai, niistä, hän sai niistä voiton kolkata ristin kuolemalla ja ylösnousemuksensa kautta. Filippius 20 sanoo sen hyvin. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimen notkistumaan sekä mitä ovat taivaassa, ja että ne, jotka maan päällä ovat ja niitä, jotka maan alla ovat. Juuri tässä nimessä, Jeesuksen nimessä, Pietari puhui rohkeasti Rammalle, joka oli pantu istumaan kauniin portin pieleen, anomaan almuja sanoen, hopeaa ja kultaa minulla ei ole. Ei ole, mutta mitä sitä mitä minulla on, minä annan sinulle. Jeesuksen Kristuksen Nazarettilaisen nimessä nouse ja käy. Apostolit kolme ja kuusi. Pietari ja sen aikaiset opetuslapset tunsivat tuossa nimessä olevan voiman. Rambamies hypähti pystyyn, seisoi ja käveli. Heidän kanssaan pyhäkköön käyden ja hyppe, hyppellen ja ylistäen Jumalaa apostoliin teko kolme ja kahdeksan. Kenneth Hagen sanoo, vihollinen on pimittänyt kokonaisia kirkkokuntia. Hän ei halua ihmisten saada tietoa tästä nimestä. Hän pelkää tätä nimeä. Hän tietää, että Jeesus voitti hänet. Hän tietää, että tämä nimi on yhtä voimakas kuin Jeesus henkilönä. Ajattelee, niin voimakas kuin Jeesus henkilönä meidän keskuudessamme. Jeesus Kristus antoi meille nimessään kaikki, mitä me ikinä tulemme tarvitsemaan tässä maailmassa. Meillä on pelastus, autoriteetti, voima. Lunastus ja parantuminen tuossa nimessä. Mainitakseni vain muutamia. Ollessamme tietoisia tästä, käyttäkäämme tuota nimeä. Seuraavaksi veren ase. Me voimme käyttää veren asetta asettamalla Jeesuksen Kristuksen veren vastaan ajatuksia, demonia tai henkilöitä, joka tuottaa meille harmia. Jos joku henkilö on loukannut meitä, tuo henkilö, tai, tuo henkilö tai se, mitä hän teki, saattaa vaivata mielen rauhaamme. Silloin Jeesuksen veri estää tämän hyökkäyksen. Voimme myös panna Jeesuksen veren niiden henkilöiden ajatusten ylle, tahdon ja tunteisiin myös. Ja niiden henkin valtojen ylle, jotka ovat näiden ihmisten takana. Se on kuin piiskan sivallus päin vihollista. Ilmestyskirja 12 ja 11 sanoo, Ja he voittivat hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Samalla tavalla kuin vanhat testamentin papit käyttivät uhriverta, Jumalan edessä, niin myös me, Uuden testamentin papisto, on viitty käyttämään Herran uhriverta, julistaa, sen jaloja tekoja. Ensimmäinen Pietari 2.9. Koska meidät on lunastettu hänen kalliin verensä kautta. Rich, Richard Ing sanoo, Jeesuksen arvokas veri ei ainoastaan lunasta meitä synnistämme, vaan myös tuhoaa kokonaan demonien alueen. Demonit todella aivan tärisevät pelosta, kun Jeesuksen verestä mainitaan. Ne saattavat olla hiljaa hetken, mutta huutavat pian, lopeta se, lopeta se. Veri puhdistaa henki maailmassa ja polttaa demonit. Sitten katsomme rakkauden asetta, Herra opetti meille, että kaksi tärkeintä käskyä on, kuten Luukassa ja Johannes selittää. Hän vastasi ja sanoi, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikessa sydämestäsi ja kaikessa sielustasi ja kaikesta voimastasi ja kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Luukas 10.27. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastaisitte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Että tekin niin rakastaisitte toisianne. Siitä kaikki tulevat, tuntevat teidät minun oleisuuslapsikseni, jos teillä on keskenäinen rakkaus. Johannes 1334 ja 35. Me käytämme rakkauden, rakkauden asetta vapauttamalla Jeesuksen rakkautta niitä kohtaan, jotka ovat loukanneet tai haavoittaneet meitä tai hyljänneet meidät. Tämä on hyvin voimakas ase. Valitsemalla rakkauden vapauttamisen emme ainoastaan muutu, muuta ilmapiiriämme, vaan me myös vapautamme itsemme olemasta vihollisen vankina emmekä enää hänen hallinnassansa. Ensimmäinen korintolaiskirje 13, Johannes 15, 12 ja 17. Jeesus on tuomassa esiin monta Jumalan poikaa, jotka ovat hänen kaltaisensa. Muutosprosessi alkaa meidän elämässä, kun lähdemme valtamaan Jeesuksen Kristuksen ja hänen rakkauden tietä. Matteus 5:44. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. James N. Johnson sanoo, että rakkaus on voima ja sillä on olemus. Viha on voima ja sillä on olemus. Kaikki voima ilmenee värähdyksinä. Tämä näkyy selvemmin, tämä näkyy selvemmin soinnussa, Sointi on yksinkertaisesti värähdys, joka aaltopituus määrittelee sen eri ilmen, ilmenimismuodot. Sananlasku 23 ja 7 sanoo, niin kuin hän mielessään ajattelee, niin hän menettelee. Englantilainen käännös sanoo, sillä niin kuin hän ajattelee sydämessään, niin hän on. Kaikki ajatukset, mitä mielessämme on, virtaavat ulos voima, voimana ja värähtelyinä. Tämä on työ myös sanoista, joita puhumme, ja voimakkaista, ja voimakkaista haluista, joita meillä on. Jokainen ajatus, sana, halu tai tunne, kuten rakkaus, ilo, viha, itsesääli tai pelko, ilmenee meidän kauttamme voimana joka sitten ilmenee henkin maailmassa joko värinä, äänenä tai hajuen, hajuna, ja usein sitä voi myös maistaa. Sinun asenteesi todellakin verhoavat sinun, sinut, joka val, joko valolla tai pimeydellä. Että se asenne, minkä sinä ota todellakin verhoo sinut, joko valolla tai pimeydellä. Meistä virtaa jatkuvasti ulos jotakin. Nämä virtaukset, jotka tulevat ulos sinusta, ovat ainetta ja niillä on voimakas vaikutus sinuun. Pelko on niin voimakas värähtely tai voima, että demonit voivat pystyvät huomioimaan sen jo pitkän matkan päästä. Demoniset voimat ja enkelit tunnistavat sen, mitä sinä ilmenet värin, äänen, hajun ja maun välityksellä. Mikä sinusta virtaa? Se valo, väri, ääni tai haju, joka meistä virtaa, joko tahraa tai puhdistaa meidät. Jeesus Kristus sanoi, että se, mikä tulee suusta ulos, se tahraa meidät. Matteus 15 ja 18. Edellä mainitusta voimme nähdä, että olemme vaatetuttu joko valolla tai pimeydellä. Ei ihmekään, että Jumalan sana kehottaa meitä olemaan puettu ylistyksen vaipalla masennuk, mane, masentuneen hengen sijaan. Jesaja 61 3. Esimerkiksi kun olin pieni tyttö, noin seitsemän vuotias, olin tulossa kotiin koulussa ja minua kohtasi, kohti tuli iso susikoira. Tämä koira oli tunnist tunnistanut pelon väräydeksi, jotka tulivat minusta kauan ennen kuin olin edes lähellä sitä koiraa. Tämä minusta virtaava pelko antoi koiralle luvan tulla luokseni ja pysäyttää minut paikolleen. Samalla tavalla kaikki meidän negatiiviset, itsekkäät ja anteeksi antamattomat ajatukset lähettävät näitä viestejä. Tämä soveltuu myös an An, a, Herra opetti minua vapauttamaan hänen rakkaan ase, asenteita ympärillinne olevia kohtaan. Olen havainnut, että tämä on äärettömän hyvä tapa ollessani tekemisessä niiden kanssa, jotka eivät aina ole rakastettavia. Vapauttamalla rakkautta niitä kohtaan he tunnistavat asentointumiseni. Ennen kuin he kuulevat, mitä minulla on sanottavakaan. Kuten, teidän, ää, kun, kuten tiedän, meidän ajatuksemme on ihmeellinen voima. Siinä niin kuin sellaisiksi me tulemme. Tästä syystä meidän tulee suojella ajatusmaailmaamme. Sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureet, varkaudet, vaarat, Väärät todistukset, Jumalan pilkkaamiset ja ynnä muuta. Nämä ihmisen, ihmisen saastuttavat ja kaikki nämä ihmisen saavustavat, saavut saastuttavat. Matteus 15, 19 ja 20. Meidän ajatuksemme kiitävät nopeammin kuin valon nopeus. Ajattele sitä, että meidän ajatuksemme kiitävät nopeammin. On valon nopeus. Nyt lopetan tähän. Tällä hetkellä jatkan seuraavassa YouTubeissa toisen osan tästä Jumalan sotaaseista. Kiitos kuuntelemisista ja tervetuloa seuraavaan YouTubeen.